Lasit vai ei lasei? Moi, tervetuloa katsomaan mun videota. Okei, mä otan nää saman tien pois. Oikein hyvää päivää katsojat, Ronibak tässä näin, tervetuloa katsomaan nimetöntä sarjaa. Tässä sarjassa mä etin hauskoja videoita internetistä, näytän ne teille ja sitten te ootte silleen... Mitä mä teen mun elämällä? Just noin. Eli mulla löytyy teille 4 hauskaa videota, mitä te voitte katsoa siinä mun kanssa, koska teillä ei ole kavereita. Tai jos on kavereet, ne istuu siinä vieressä ja sä katsot tätä videota ja naureskelet itekseen ja ne on silleen, että mikä sun ongelma on? Ja sä oot silleen, että mä katson Ronibakin videota, käy tykkää, tilaa ja kommentoimassa. Okei, ja ensimmäisen videon pariin. Ensin lähdetään vähän tämmöisestä huvittavammasta videosta, nimittäin jossain päin maailmaa mä en löytänyt mistään tietoa, että missä oli tämmönen juoksukilpailu. Under 2, 20, it's gonna be close, 1:31.9, they're off for 2 minutes, and here we go. Miehet juoksee ympäri kenttää, voi vitsi mikä juttu, hauskaa. Ei, tässä tapahtui jotain mielenkiintoista. Tässä tapahtui vähän niinku se, mitä Tero Pitkämäelle tapahtui, kun se heitti keihästä, mutta se meni vähän vinoon se heitto ja osui pituushyppäjää. Okei, sitä videota mä en viitti edes näyttää. Tero Pitkämäen keihäs ohi sektorin. Se osuu pituuskilpailussa mukana olevaan nähdäksemme Salim Saidiriin tuonne kylkeen ja tässä nähdään vain mikä tuska on Pitkämäellä. Mutta tää ei ollut niin radikaali. Oli viimeinen kierros, viimeinen sprintti ja sitten tälle johtavalle juoksijalle tapahtui tälleen. We have Niall Atwood to the front, TCU in second, Paul Pepper, it's neck and neck, oh my god, neck and neck, Jenny Mack, we have the bloody pole from them. He will have to get through to the final based on that. Se tunne, kun on just viimeisellä satasella ja yhtäkkiä Spider-Man hyökkää sun kimppuun, laittaa jonkun... Front, TCU in second, Paul Pepper. Siten sun päähän äkää, sit se saa jotenkin sen jalkoihin, mä en edes tiedä miten se on mahdollista. Paul Pepper, it's neck and neck, oh my god, neck and neck, Jenny Mack. Ja toi selostaja, se on niinku Antero Mertaranta-tasoa, et se vaan naureskelee sille jutulle ja on silleen, että sais puhuta nähdä uudestaan, toi oli niin hauska. He was tied up like Spider-Man threw something at him. Get a replay that was so good. Mut mikä todennäköisyys, että joku vetää siellä jotain seiväshyppyä? Ensinnäkin mä en tuu koskaan tajua, miten joku voi edes hypätä tommosella seipäällä. Täytyy olla kyllä jotenkin hullu, että harrastaa tollaista lajia. Seiväshyppy. Kuitenkin sieltä kun naru lentää tähän juoksijaan ja se jää jumiin siihen ja häviää sen takia. Miten semmonen voi jäädä edes jumiin sun jalkoihin? Mä en tajuu. No kuitenkin vähän jopa yllättäen tää ei mennyt tämän juoksijan tunteisiin. Se vaan naureskeli silleen, että miten nää edes tapahtuu. I'm sorry. Spider-Man attacked them. Se vaan naureskeli sille jutulle ja otti ihan chillisti hyvässä urheiluhengessä, että joskus tapahtuu tommosta, mutta eihän sille voi mitään. Mutta oikeesti, mikä todennäköisyys? Ei varmaan ollut missään uhkapelisivustolla, että joku random naru lentää ykkösen jalkoihin ja sen takia se häviää. Kerroin 2,5. Okei, no ehkä siinä on vähän isompi kerroin, koska tota ei ole varmasti koskaan tapahtunut. Varmaan suurempi todennäköisyys on se, että Tero Pitkämäki heittää tota keihäällä. Okei, seuraava uutiseen. Ei kun video. Seuraavana videona meillä on pikkutyttö, joka harrastaa tämmöstä vlogausta. Hey guys, it's Santa. This is not Perfect Unicorn. Well, that was a bit of an interrupt. Mutta kesken videon tapahtuu jotain paranormaalia. Kyllä. Tää tyttö on saanut jotain paranormaalia tapahtumaan hänen videolla. Eli siis joku haamu teki jotain sen videolla, ja tää tyttö pelästyi tosi paljon ja lähti saman tien pois siitä huoneesta, missä tapahtui siis. Kieltämättä mullakin tuli pienet kylmät väreet, kun mä näin tämän videon. Mä en nyt oikein tiedä, että onko tässä oikeasti joku haamu, vai voiko tää jollain tavalla selittää järjellä, ettei haamuja ole olemassa ja niin. No, mä varoitan, että tää video voi olla aika pelottava, joten jos pelkäät haamuja tai mä tiedän jotain mörköllejä, niin harkitse videon katsomista. No, tässä nyt tulee se tilanne. Kattokaa ja etenkin kuunnelkaa tarkkaan, onko kyseessä haamu vai ei. What can I wear though? There's nothing to wear. Did you guys hear that? I'm scared. I don't know what was that, guys, and I didn't do that. I'm scared. I don't know what happened, but I'm really scared. No siis nyt kun mä katson sen uudestaan, niin tää tyttö luulee, että se on joku haamu tai jotain paranormaalia tapahtunut, mut musta tuntuu, että se pieras. There's nothing to wear. Did you guys hear that? Toi on ehkä paras taktiikka koskaan, että jos sä pieraset videolla, niin oot vaan silleen... Mitä? Haamu! Täällä on haamu! Nyt mä lähden pois!
Mä aina luulin, että on 2 vaihtoehtoa, jos pierasee, mitä voi tehdä. A. Kertoo kaikille ihan selvästi, että hei, mä pierasin. Tai B. Esittää, ettei pierossuja. Ja sit jos joku sanoo, että hei, täällä haisee pahalle, niin sit säkin oot silleen, niin joo, se oli varmaan toi pena tuolla. Mut nämä 3. taktiikka on sitten sanoa, että se oli joku haamu. Että täällä tapahtui jotain paranormaalia aktiviteettia. Naiset ja herrat, ottakaa sipulinne. Tässä huoneessa on haamu. Ja taas! Mut siis jos teidänkin kotona liikkuu tämmösiä haamuja, jotka tekee tämmösiä pieruääniä, niin ei hätää. Mä voin tulla pelästyttämään tän haamun pois teidän kotoa. Hinta on 552 € ja 60 senttiä. Mikä mun taktiikka on? Mä otan sen kaa pieruskavaa ja voitan sen. Noniin, ja taas päästiin pissakakka. Ei kun tää on uusi, tää on pieru. Ei se mene pissa-aikakakkaan, se menee 3. pieru. Itse. Hyvä oli, vähän vaihtelua. Noniin, seuraava video. Tää ei ehkä on niin hauska juttu. Tää on itse. En mä tiedä mikä juttu tää on. Näytän niin jotenkin miettivältä. Mä veikkaan, että osa teistäkin on nähnyt tämän live-streamin, koska se on ollut aika trendaava YouTubessa. Tässä streamissä seurataan kirahvia, joka on synnyttämässä jossain vaiheessa. Ja tällä hetkellä, kun mä tein tätä videota, suurimmalla osalla maasta on yö. Ja tätä katsoo 40 000 ihmistä tällä hetkellä. Kun mä katsoin eilen, tätä katsoo melkein 100 000 ihmistä livenä. Kun kirahvi on tommosessa häkissä ja aikoo synnyttää. Siis 10 sekkaa mä rekordasin tuota striimiä. Ja siinä ajassa toi kirahvi kakkaa. Siis niin mun tuuria. Oikeastaan se oli ihan hauska juttu. Eli siis miljoonat ihmiset on kattonut, kun kirahvi aikoo synnyttää jossain vaiheessa. Se mun mielestä ei ole edes synnyttämässä tässä kuussa, vaan se on synnyttämässä seuraavassa kuussa. Mutta porukka vaan kattoo tota kirahvia. Nytkin 41 788 ihmistä kattoo tätä striimiä. Ja mäkin no niin, nyt siitä tuli 100 lisää. Mä en tiedä mikä tossa on niin mielenkiintoista. Toi kirahvi ei edes näy kokonaan, se kattoo ihan muualle. Mut siis oh my god. Hyvät naiset ja herrat, se kirahvi syö. Se on selvä merkki siitä, että kohta se synnyttää. Tai ehkä se vaan syö niin kuin kaikki muutkin eläimet. Kohta se synnyttää, mä en kestä, se on varmaan pieni söpö, pikkukirah. No joka tapauksessa tästä tulee nyt vähän tämmönen uutisvideo samalla, nimittäin tää striimi päätyy uutisiin siitä, että tää kaadettiin. YouTube veti alas tän striimin, koska se oli flagattu, eli se oli ilmoitettu YouTubelle, että se on liian seksuaalista. Että tää striimi sisältää seksuaalista materiaalia. Kyllä, seksuaalista materiaalia. Kun kirahvi jossain vaiheessa tulee synnyttämään, niin jotkut eläinaktivistit oli päättänyt sitten, että hei, ei toi kirahvi ole antanut kellekään lupaa. Se ei ole laittanut sen kaviolla semmoista nimmaria, että sille sopii, että sitä voi striimaa, kun se synnyttää. No okei, jos nyt mietitään, niin jos mä olisin synnyttämässä. Mun kaikki parhaat mietelauseet lähtee siitä, että jos mä olisin synnyttämässä. Mä niin toivon, että se tulee joskus tapahtuu. Musta vähän tuntuu, että mä en tule koskaan synnyttää. Mut siis, jos mä synnyttäisin, niin en mä ehkä haluaisi, että sitä live-striimattais nettiin. Okei, mä lupaan. Jos mä joskus synnytän, niin mä live-striimaan sen nettiin. Okei, Roni Bakka-kanavalla näkyy sitten, kun mä oon siellä. No niin joo, sit taas asioissa eteenpäin. Tää live-stream saatiin kuitenkin takas pystyyn, ja tästä tuli aikamoinen valitus just siitä, että miten YouTube voi hyväksyä se, että tämmönen striimi kaadetaan. No, YouTube ei voi oikein syyttää, koska 400 tuntia materiaalia tulee YouTubeen joka minuutti, niin YouTube ei voi käytännössä käydä kaikkia videoita läpi, ja jos tarpeeksi ihmisiä flaggaa jonkun jutun, niin sitten vaan kaataa sen, ja sitten käy läpi myöhemmin. Jos se kaadetun videon tai striimin henkilö sanoo, että hei, miksi te veditte tämän mun videon tai striimin alas. Et nyt toi striimi on takas pystyssä, ja tää eläintarhan johtaja sanoi, että tämä striimi on vain ja ainoastaan opetuksellisista syistä. Ja mä oon ihan samaa mieltä. Mun mielestä on hienoa ylipäätänsä se, että saadaan tietoisuutta kirahveista tai ylipäätänsä uhanalaisista eläimistä. Että muistetaan, että niitä on olemassa, koska eihän me nähdä kirahveita tai sarvikuonoita tai ihan mitä tahansa eläimiä, leijonia meidän jokapäiväisessä elämässä, paitsi jos sä asut jossain Afrikassa. Jos asut, niin mä oon niin kade. Mä ainakin haluaisin elää kirahvia ja leijonia ja papukaajoja ja mangustia keskellä. Ja muutenkin, jos toi kirahvi jossain vaiheessa tulee synnyttämään, niin sehän on maailman luonnollisin asia. Uusi kirahvi syntyy maailmaan. Mutta jotenkin jotkut on triggeröitynyt siitä, että ei näin saa tehdä. Mutta toi striimi on kyllä hyvä, kun siinä ei ole mitään ääniä, siinä ei ole edes chattia. Mun mielestä ainakin olisi tosi kiva, että tossa olisi chatti, jos kaikki vaan olisi silleen, että milloin se synnyttää? Oh my god, milloin se synnyttää? Tuossa striimissä ei tapahdu mitään muuta, kun kirahvi seisoo paikalta ja joskus vähän liikkuu ja 50 000 ihmistä katsoo sitä. Joku oli sitten kommentoinut, että hei, laittakaa sille joku huivi kaulaan, niin sit se ei ole enää alasti, niin sit se striimi ei enää kaadu. Kertokaa mitä te ootte mieltä. Onko se ok, että kun kirahvi synnyttää, niin sitä live-striimataan? Mä oon sitä mieltä, että on, mutta te saatte päättää ihan itse. Mutta tää video on tässä näin. Jos haluatte lisää nimetöntä sarjaa, niin painakaa sitä like-nappulaa ja kertokaa teidän mut silleen, että hei, mä en sanonut tätä hirveän usein sulle, mut sä teet tosi hyvää ruokaa. Ja jos teidän äiti ei tee koskaan teille ruokaa, niin sanokaa vaan, että miksi sä et tee mulle koskaan ruokaa? Noniin. Mutta mun nimi on Roni Bakka, mennään seuraavassa videossa. Se on moro.